Istu rouva siihen vaan pelkääjän paikalleni. Pääsee tunnelmaan. Jetro on myynyt 4. Arvoks myy Järvenpäässä 61 autoa. Tikkurilassa myytiin kaikkiaan 99 autoa. Kyllä se kauhea määrä silti, 99 autoa. Koska te olette kaikki tehnyt hyvää työtä ja sen takia mä oon tehnyt semmoisen päätöksen tällä kertaa, että mä en tiputa ketään teistä. Mielestäni oli hyvä päätös. Oli. Munkin mielestä se toi tähän niinku tämmöstä niinku ennalta arvaamattomuutta. Siponrantaan valmistuu uusi merellinen asunnon, johon tulee 200 persoonallista asuntoa. Niin paljon sä väität, että on maksanut tämä intro tekeminen? Ihan perkeleesti, en mä osaa mitään summia sanoa, mutta siis kymmeniä tuhansia euroja. Musta tehtiin aikoina yksi nakkikioski mainossa, siinä oli budjetti joku 80 tonnia. Mä käännyin siinä ja käskin katsoa TV4 ja helvetin kallis. Ja tää oli hauska, nythän tää näytti, se meidän aikata oli Maikkarilla. Ja nyt tää Jaajodiilikausi ihan nelosella, että semmonenkin pieni muutos tässä on. Fremantle Media siinä on mun mielestä tuottajana edelleen. Iso firma se Fremantle Media. Tekee muuten muun muassa Salatut elämät. Joo. Siitä lähdetään. Siellä on Jarnoa, siellä on Moiskuu, siellä on Hillo Ilokoski ja siellä on Karihtala ja Hellu. Siellä on kaikki. Joo. Katoinko sä kaikki nappulat? Mä katon nyt viimeistään vielä, mutta kyllä kaikki toimii. Joo. No niin. Keväistä meininki. Nyt alkaa olla keväistä jo. Joo. Nyt pääsee näköjään jo pelkkä pikkutakki pää. Joo. Osaan tervetulleeksi juomaan. No, kiitoksia. Ja virkistävä käsipyyhe. Loistavaa. Onko tää vihreätä teetä? Siinä on inkivääriä ja sitruunallinen ruohoa. Okei. Okay. Me ollaan valittu teille hoidoksi taimaalainen rentouttava yrttinyyttihoito. Yrttinyytti. Ja sitten vielä aromaterapia ja hieronta. Ai että. Antti nautti täysin palkin. Atilahan oli pohkeet jumis oikeastaan koko ajan. Ja Minnalla niska. Ja se säteili sit päähän. Kaikki niinku nyt jäi mun mielestä tohon, että nyt vaan nautiskellaan. Onks noin niitä yrttinyyttä? No noin, ilmeisesti on yrttinyt. Niin he pääsi nyt samaan tien jumalista juomaan kahviin. Ja hän oli aika niinku kärmeissään siitä. Ja kiitoshan kuuluu toisaalta hänelle, että hän ton aika pitkälti sai puhuttua ja järjestettyä siellä ravintolakarusellissa Helena ja Jalliksen kanssa. Tekin, siis mieli sanoi aikaisemmin jo, että jos sitä ei olisi tullut puheeksi tässä, niin kuin tästä Jetro-asetelmasta. Mä olisin sanonut siinä, mun teki mieli sanoa, että mä olisin heittänyt pari tehtävää sitten hanskat tiskiin. Miksi? Sen takia, että se rupesi näyttää niin, niin kuin läpinäkyvältä ja se näkyy ihan samalla. Ai ai, kyllä Minna kaivaa omaa kuoppaa. Ketä tosta, niin miksi mä sen pitäisin tossa? Mikä mulla olisi syy? Siis näin kuin mä sanon ollut. Joo. Niin se, että se näytti niin läpinäkyvältä se, että kävi miten kävi ja epäonnistuneet tehtävät, niin se selviää kuin koira veräjästä. Mä rupesin niin paljon ällöttää se asia, ajatus, niin mä sain vaan nälkäkasvo. Mä ajattelin, ei helkkari, mä näytän niille. Että en mä niinku, että jos... Siinä on vaan ainut, että Minnalta jäi kaikki näytöt näyttämättä. Niin. Että hän ajatteli näin, mutta näyttöjä ei ole näytetty. Niin missä kohtaa sen on näyttänyt mitään? Kyllä tää on just niin kuin mä sanoin tänään, että on ihan samalta viivalta lähtee nyt kaikki. Antti oli siis... Yllättävän hiljainen mun mielestä, että kun se koko, että se varmaan... Antti ei tosta selän takapaska johamisesta tykkää kyllä. Minna koko ajan oli niin kuin puhuja, näin. Jos mä en olisi puhunut, niin mun mielestä tuommoista tilanteesta tulee semmoinen hiljainen hetki, että hohoi, onpa kivaa. Sitten Antti miettii seuraavaa kysymystä, mitä hän niin kuin jotain, kysyisi jotain järkevää. Onko teillä tuosta Siponrannasta jotain kysyttyä vielä? Tuleeko niitä liikehuoneistoa siihen alkuun? Siihen tulee vähän liikehuoneistoa, mutta jos siellä on 26 000 neliö, niin sinne tulee ehkä 3000 neliö liikehuoneistoa, niin se on aika murto-osa siinä. Mä en usko, että kukaan voi väittää tässä vaiheessa, että se on helppo tehtävä, koska miettii tätä taloussuhdannetta tällä hetkellä. Mutta taas toisaalta mä ajattelin, että jos oltaisiin myymässä jotain semmoista, jotain, ei tommoista kohdetta tai tommoista paikkaa, niin se olisi hankala. Se olisi ehkä jollain tapaa ajattelisi, että siitä ei tule mitään. Antilla oli joku kysymys, kun se ei saa suvua. Kyllä se yleensä saa. No ei, sunkaan joskus jää kakkoseksi. Se nyt on vähän makuasia, tykkääkö siitä, että on niinku kovasti äänessä vai onko sitten parempi, että välillä niinku vähän kuunnellaankin. Että. Tavallaan hyvä asia kääntyi huonoksi just tämän takia. Kyllä samalla aaltopituudella oltiin ja mä sitä nauraassain ainakin ja se on mun mielestä tärkeää, että huumoria pitää olla ja katsoa, että toimiiko henkilökemiat. Että ne joko toimii tai ei. Ja kyllä mä sanoin, että mun mielestä henkilökemiat kyllä toimii. Nyt toimii, minun on kemiota.
Tuo niin kuin tuntuu siltä, että ollaan sinänsä Jetron ja Heidin kanssa samalla viivalla siinä, että nyt ollaan niin kuin Jallikseen saatu viettää periaatteessa yhtä paljon aikaa ja kysellä asioita. Ja... Jallis haluaa, että olemme kello 8.15 Eila Kaislalla. Okei. Kello on nyt mitä? En mä tiedä. Jotain varmaan 7. Selvä. 8.15 sinne. Hyvä. All right. Mä pelkään itse, että se on kuin ravintola-alan homma. Pelkäät? No mä en todellakaan mikään kokki ja inhoin tai tarjoilu sun muuta, niin... Tän jälkeen lähtee 2. Se on nyt ainakin ensimmäinen asia, mistä voidaan olla varmoja. Se on vasta vieläkin Inaa. No Inaa verran joo, kun siellä ihmetellään näin aikaisin. Kisa oli tosi raskas. Se on joo. Eila Kaisla. Kilpailijat ovat saapuneet. Yritys, joka on toiminut jo vuosikymmenien ajan rekrytoinnin toimialalla. Siitä johdosta Jallis haluaa, että me suoritetaan teille kunnollinen työhaastattelu tänään. Joo. Aika yllättävää, että tässä kohtaa painetaan se työhaastattelu oikein virallinen. Kyllä tämä oli niin kuin loisto homma, että päästään tähän työhaastatteluun ja kertoo itsestä vähän enemmän. Ja mä tiedän, että mun CV tässä porukassa kestää ihan vuoden varmasti vertailuun ja työkokemusta on kuitenkin, vaikka Heidi jotain muuta eilen oli väittävinäänkin siinä johtoryhmätilanteessa. Huomenta. Huomenta. Jetro Roosted. Paikalla. Ei muuta kuin... Tulee. Terve. Ille Leppänen. Kato, kun hienot puitteet tuolla. Tervehdys. Terve. Arkunalius. Terve. Hei. Ja tervehdys, me jo ehdittiinkin kertaalle. No niin. Meillä on tänään Leppäsen Ville, meidän toimialanjohtaja, ja Kuneliuksen Ari, niin myyntijohtaja. Ja näin niin kuin alkuun voitaisiin lähteä sillä liikkeelle, että minkä takia sä oikein oot täällä? Mä olen pitkään ollut tämän yrityksen palveluksessa, missä mä nyt olen, ja vaihtelu virkistää. Voisi olla tässäkin, vaikka se nyt tietysti kovinkaan paljon vaihdu se ammattikuva tai työnkuva, niin se oli oikeastaan siinä ne. Sä oot ollut toimitusjohtajan tehtävissä ja muuta, niin miten sä näkisit, että sä toimit mahdollisesti alaisena Jallikselle, niin otat sä käskyjä hyvin vastaan? En mä usko, että mitään ongelmaa. Mun täytyy ihan rehellisesti taas tässä kohtaa sanoa, että kauheasti mä en ole toisten alaisuudessa elämässäni toiminut. Että mä oon jo jonkun aikaa tätä tehnyt. Kun mä tulin kiinteistövälitysalaan, niin silloin tietysti ei ollut mitään ongelmia, niin eiköhän se mene jatkossakin ihan hyvin. En mä usko, että tää on ainakaan kauhean paljon pahempi voi olla kuin ne Jalliksen johtoryhmäset. Ei todellakaan. Hei! No posket punottaa aina. Oli se kysymyksiä? No en mä tiedä, olihan siellä nyt kaikenlaisia kysymyksiä. Käyti perhesuhteet läpi ja aikaisemmat työt ja oikeastaan semmonen kuin mä kuvittelinkin se olevan. Ei siinä mitään ole. No niin, ja olisiko se Jetro? Ei vaan hei. Niin mä ajattelin, että hei. Minä vain. Pieni källinpoikainen siihen. Itse se haastattelu oli tosi epätodellinen. Se oli semmoinen tilanne, mihin mä en ole koskaan joutunut eläessäni. Ja ihan rehellisesti sanottua, että olisi hirveän nopeasti joudukkaan uudelleen. Aloitetaan ihan sillä, että minkä takia sä oot täällä? No kilpailussa mä oon ihan hakemassa itselleni nyt niin kuin uutta vauhtia tähän mun työelämään. Kuitenkin lähtökohtaisesti mä oon YO-pohjainen koulutukseltani, niin mä uskon, että mun varsinainen CV ei välttämättä ole semmoinen, että mä pääsisin mihinkään haastaviin tehtäviin niin kuin näin haastatteluun asti edes. Toi on aina huono homma, kun ollaan tämmöisessä rekryhommassa, niin siis saa yleensä luetella omi miinuksiin vaan plussiin vaan. Tässä on kyllä viime kädessä kysymys siitä, että tuleeko Siporannan asunnot myyty. Eikö se ole semmoinen oikea tapa, niin kuin oikea syy olla mukana tässä projektissa? On, ja se on itse asiassa niin, että mä en välttämättä ole koskaan ajatellut varsinaista kiinteistövälittäjän uraa. Että se ei ole ollut mulle koskaan mikään semmoinen ensimmäinen lähtöasetelma. Mitä sä kuvailet kiinteistövälittäjiä? No kiinteistövälittäjät on oman alansa ammattilaisia. Että eihän sinnekään pysty menemään välttämättä niin, että sä et mitään alasta tiedä. Sä sanoit just, että ei sinne pidä mennä, jos ei tiedä alasta mitään. Nyt sä oot itse hakeutumassa sinne. Aika
hiillos. En mä väitä, että mä oon niin kuin se kaikista viisain välttämättä, mutta mä oon hyvä myös kuuntelemaan ja ottamaan oppia viisaammilta. Okei. Okay. Mitä eroa myyntikatteella ja käyttökatteella? Voi kamala, kun te kysytte vaikeita. Mulla on ihan oikeesti, niin mä puhun ihan siis tämmöisellä kansankielellä. Mä teen työni sen mukaan. Myyntikatteella ja käyttökatteella. Tää pitäis tietää, että tää oli... Myyntikatteessa liikevaihdosta minusta tää on muuttuva. Joo. Tää oli huono homma, ettei tätä tiedä. Mä en puhu myyntikatteesta sen enempää, kun mä tiedän, että mitä mun pomoni saa. Että se on se, mitä mä, että kun mä lähden hinnoittelemaan tuotetta. Niin mun täytyy katsoa, että se kate on siinä kohdalla. Ja sit mun täytyy varmistaa myös se, että mun asiakkaalla on kate kohdallaan, kun hän myy sit sen tuotteen ulos. Niin, ei huonommin voi vastata tuohon kysymykseen. Kyllä toi oli aikamoinen piina. Kainalot ihan märkänä. Kun tämmöset sanotaan, että niinku liiketalouden perusteet on ihan hakusessa. Ja mä uskon, että Jallis haluaa niinku prepata näin perusteellisesti. Sieltä tuli aika terävä. Aika huono, joo. En mä ihan noin lepposen mielin kyllä tuu, kun mitä sä tulit sieltä mun mielestä. Mä itse asiassa pidän mielestäni paljon tiukemmin itse, kun mä vetelen niitä. Niin, olisiko se Jetra? Minna, ole hyvä. Me ajattelin, että ei tästä ajata päästä meihasta. Terve, sutisen Minna. Aloitetaan sillä, että yksinkertaisella kysymyksellä, että minkä takia sä oot siinä tänään? Miksi mä oon tässä tänään? Mä oon 10 viikkoa tässä rehkinyt ja näyttänyt, mistä Minna on tehty. Olen paikkani ansainnut täällä tänään. Jallis haki Suomen parasta myyntijohtajaa. En epäily hetkeäkään, että okei, toi paikka on mun. Et Jallis etsii minua. Niin, 10 viikkoa, totta. Pappu läheni jo uhkaavasti. Mitä lisäarvoa sä voit tuoda tähän projektiin? Lisäarvoa mä voin tuoda siinä, että mä tiedän, että mä pystyn kasaamaan hyvän tiimin. Esimerkiksi näistä kisailijoista, mitä tässä on mukana. Siinä on pojat pistänyt tietokoneen näyttöihin omat logot. Oh. Ketä sun mielestä näistä on paras? Jos mä oon myyntijohtaja, niin mä palkkaisin siis avukseni Heidin, koska Heidin kanssa meidän yhteistyö on niinku... Se on, miten mä sanoisin, se onnistuu niin loistavasti. Eli se... Mun mielestä se olisi vähän helppo ratkaisu sinulle. Joo. Ja mä väitän, että tuo ulkona on erittäin paljon ammattimaisempia henkilöitä. Aina voi väittää, mutta se, että mä oon tutustunut... Mä tiedän, se ei ole pelkkä väite. Ja mun mielestä sä nyt esität myös rekrytoinnin ammattilaista. Sen lisäksi, että sä oot myyntijohtajatar, niin sä oot myös rekrytoinnin ammattilainen. En ole. Palkkaamalla sun 8 viikkoa kestäneet ystävyyssuhteet. Silloin sä menet päin puuta sille. En. Eli sillä ystävyyssuhteella, Heidi, jos sä tarkoitat Heidin ja mun välillä, ei ole mitään tekemistä. Tuohan toi vähän halpa sille. Sä oot työhaastattelussa ja otat kaveria siihen sille. Mikä on isoin kauppa, minkä sä oot rahallisesti tehnyt? Isoin kauppa. Tulipa nopeasti. Tähän miettiä. Mikä on isoin kauppa, minkä sä oot rahallisesti tehnyt? Mä? Niin. 3,5 miljoonaa asuntokauppa. Mitä ero on myyntikatte ja käyttökatte? Toinen on myyntikatte ja toinen käyttökatte. Sä oot ollut yrittäjä, niin eikö niillä ole mitään eroa myyntikatteelle ja käyttökatteelle? On. Mitä? Joo, tuohon on pakko sanoa, että riippuu ihan tilanteesta, missä sitä käytetään. Riippuu ihan tilanteesta, missä sitä käytetään. Otetaan vaikka tuohon projektiin liittyen, mihin sä oot nyt hakemassa. Aika paha. Nämä meni molemmilta, näitä naiset meni tääpäin helvettiin. Eli toinen. Mitä mä sen selittäisin? Sä oot kauppatieteiden maisteri. Kauppatieteiden maisteri, eikä tiedä. No. Joo, johdon laskenta toimi. Vahvana sivuaineena kyllä. Johdon laskenta toimii, eikä tiedä tota. Eli se, että jos myyntikatetta ajatellaan, että mitä myyntikatetta lähdetään hakemaan, eli paljon halutaan voittoa sille. Ja sitten taas käyttökateen. Kiitos tässä vaiheessa. Okei. Okay. Me ollaan vähän viisaampia ja katsotaan, mitä vielä tulema pitää. Ai, näetkö ne lopetti, ne ei antanut, ne nyt se jäi huonommaksi. Joo, niin jäi tosi surkea. Kova tyttö, joo, lämpöä ottamaan, että toi. Ei tulisi mukaan juttu. Kovanaan. Siis luonteelta. Konflikti, erittäin konfliktiherkkä. Erittäin konfliktiherkkä. Sitten jotain aina. Sinä olet tässä nyt sanonut näin ja sitten sinä sanot nyt. Niin mä olin silleen, joo. Ei kyllä paljon huonompaa kuvaa voi itsestä antaa. Jumalauta.
Oli kyllä semmoinen, että niinku, et terve vaan äijät, että jos toisen kerran vielä pyydätte, niin sanoin, että en ainakaan teille tulisi töihin ihan heti. Mutta tällä ei ole varmaan mitään tekemistä normaalin työn haastattelun kanssa. Mä olin ihan niinku silleen, että ihan niinku, että mä rupesin. Mulla oli enemmänkin semmoinen, että mä kuvittelit sä, että ne, mitä sä oot 8 viikkoa tuntenut ne ihmiset ja joku ystävä täällä tullut. Niin, siinä vaiheessa mä kiihyin. Tää on paha kyllä toi, jos se heti kun huoneesta pois, niin paska puhuminen. Heti. Se on karmea paikka. Että se ystävä, niinku, että se on niinku semmonen, että sen takia kun sä palkkaisit sen, että siinä vaiheessa mä olin niinku silleen, että mä voin tulla kuristamaan sille pöydän toiselle puolelle kohta. Aika kova teksti. Nyt mä näin ekan kerran näiden viikkojen aikana, että Minna murtu. Mä näen, että tää on semmonen hetki, missä mitataan sun niin kuin paineensietokykyä. Minna murtu täysin ja ei ilmeisesti enää sitten, niin kuin enää kun on kamerakkaan kiinnostunut, se murtu täysin. Aika raju, et. Aloitetaan sellaisella kysymyksellä, että minkä takia sä oot siinä? Mä oon tää sen takia, että saisin myyntijohtajan paikan Siporanta-projektista, minkä mä näen, että se on mun uralle seuraava hyvä ja realistinen askel. Mitkä sun heikkoudet on? Ehkä huonoin piirre on itsessä sellainen niin kuin työn organisointi, eli sen tyyppinen, että jos kauhean niin kuin systemaattisesti pitää viedä asioita eteenpäin. Elikkä... Eikö tässä ole vähän semmoisesta projektista kysymys? On tietyllä tapaa ja se on hyvä tunnustaa itselle ne omat heikkoudet ja olla siinä rehellinen. Mä oon paljon kehittynyt siinä, mutta siihen mä joutuisin varmaan itse paneutumaan kaikkeen niitä. Niin. Nyt meni varmaan hyvin. Nyt lähti. Nyt oli niin jäätävä. Meni rehellisesti aivan loistavasti. Siihen asti yksi paha knoppikysymys tuli rahoitusalaan liittyen. Kysyttikö sinulta myyntiä käyttökohtaa? Kysyttiin. Kyllä mä luulen, että ne sitten kaikki samat kysymykset. Tässä on tämän päivän setti, mitä on saatu aikaa. Ja näiden perusteella sitten tänään johtoryhmään mennään eteenpäin. Ja kaksi teistä tulee tänään jättämään leikin kesken. Joo. Kaksi sai lähteä. Kiitos. Kiitos. Ja kiitoksia kaikista. No. Kiitoksia oikein paljon tästä. Kiitos. Hyvien diilien puolesta, joo, tämmönen tilanne. Tokausi alkaa tiistaina 9:00. Muistaaksä tuon sarjan tuon Pako? Se oli pirun hyvä ensimmäistä 2-3 kautta, sit se meni niin häiritiväksi, ettei enää pystynyt katsomaan. No niin, ja sit pamautetaankin suoraan johtoryhmään eteen. Työhaastattelu alla tai päällä, miten se nyt haluaa. No niin, ensin heidät haastatellaan näköjään. Taas meillä oli noin vetoriikat, noihän piti aina ottaa mukaan tonne johtoryhmään. Sitten niin kuin ikään kuin pakattiin suoraan kamat, vaikka todellisuudessa käytiin tietysti hotellissa hakemassa kamat. Te olette tänään haastatellut meidän kilpailijoita ja jos me tehdään niin, että me käydään ne yksitellen läpi ensin ja aloitetaan Jetrosta. Jetro tuli meille sisään ja loi selkeästi vahva vaikutuksen itsestäänsä myynnin ammattilaisena ja oli ammatillinen osaaminen sangen selkeä. Että jos me pelataan sitä vasten, että mitä tehtävä mahdollisesti pitää sisällään, niin erittäin myyntirotunen kaveri kyllä. Että osasi kyllä pelata sillä tontillansa, niin kuin mihin kuuluukin ehkä olla. Onko se niin kuin enemmän käytettyjä autoja myyjä ja uusia autoja myyjä? Hyvä kysymys ja ehkä siinä jossain kohti tuollainenkin pilkahti herässä, että onko toi häkissä niitä käytettyä tai lasipallat siis uusia. Mitä se mahto tarkoittaa? No Seppisen Antti oli sitten meillä nuori, nälkäinen ja innokas, joka hyvin vahvasti ajattelee ehkä enemmänkin uran kannalta elämää, että mitkä on ne oikeat stepit eräällä lailla, mutta se on ymmärrettävää toisaalta ottaen huomioon ehkä historian ja iän ja kuten mä totesin, nuori, mutta kyllä toi meille ainakin hyvin vahvasti sitä esille, että on erittäin nälkäinen kaveri. Mikä tekee teidän mielestä sen
onko liian juniori tai mikä tästä juniori tekee, kun mä kuulen sitä niin kuin eri puolelle, että ei ole kokemusta. No juniorista tulee, jos on 26 vuotta eikä ole kokemusta, niin sillä on aika juniori. Hän on kuitenkin niin kuin välikkö tai johtaja. Onhan sillä vähiten, onhan se vähiten kokemusta niin, kaikista. Totta kai se ikä ei saa olla niin kuin este asialle. Mennään seuraavaan. Sitten oli Heidi Luumi, joka selkeästi on aikuinen ihminen, tuli ehkä jotenkin, voisi sanoa, semmoiselle reaalitasolle, eikä niin kuin pyrkinyt ehkä todistelemaan meille niin tolkuttomasti, että hoitaa mitä vaan. Pani meidät vähän miettimään, että siellä löytyy kuitenkin nöyryyttä ja muuta, ja vilpitöntä halua oppia. Mitä vahvuuksia ja heikkouksia tällä Heidillä teidän mielestä on? Mitkä olisi niin kuin varten otettavat plussat ja miinukset? Joo, heikkoukseksi mä sanoisin ehkä semmoisen kokonaisnäkemyksen puutteen. Tämä on niin valtava projekti, että ei niinku tule esille, että hänellä olisi niinku sellaista näkemystä, kokonaisnäkemystä, että mitä tämä juttu vaatii, että siinä pärjätään. Parhaimmillaan varmaan semmoisessa ohjausryhmätyöskentelystä, jos teillä on aikaa istua ohjausryhmässä, parrata ja muuta, niin siinä mielessä niinku mahdollinen valinta, mutta jos te olette itsenäisen tekijä, niin siihen ei mun mielestä ole vielä ihan valmis. Niin, sitten mennään tuota viimeiseen. Minna, niin oli, mä taisin luonnehtia siinä haastattelutilanteen jälkeen välisessä keskustelussa meidän kesken, että oli vähän niin kuin herkkä A-tarvike, ampumatarvike siinä mielessä, että jos haluaa ärsyttää, niin saa aika helposti itsellensä tappelukaveri. Ei niin kuin vaadi hirveätä eforttia. Ja se, että on erittäin nälkäinen, toisen erittäin hyvin niin kuin esille, ei siinä mitään, ja varmasti uskon siihen, että siinä nälässänsä niin menee periaatteelle, että vaikka harmaan kiven läpi tarvittaisiin. Eli syö mitä vaan siinä nälässä. Niin, mutta siinä matkalla saattaa tapahtua sitten tietenkin jonkinlaista. Pari raatoa voi tulla. Niin, just näin. Mä sanoin kyllä toi Toyota-kauppiaskin, että se opetti sitä jo heti ekana päivänä, vaikka se ei ole elämässään mennyt autoon, niin se johtaa. Ja muun muassa kysyttiin myynnistä ja myyntiin liittyvistä Ari Tenttas myynnin mittareista seurannasta, niin hänen mielestä ei sellaisia tarvita. Mä haluan kiittää teitä. Mun mielestä tämä oli tosi informatiivista kaikin puolin ja mä uskon, että me saatiin tästä aika paljon. Kiitos paljon. Kiitos. Se oli semmonen. Sitten eteenpäin. Illakaisilla äijät ulos ja diilikilpailijat sisään. Oli tää jännää aikaa. Niin ettei Minna huutanut se jotain, mitä helvetti sitä. Mitäköhän Minnaa kuuluu nykyään? Ei mitään käy, kukaan ei kuulu sit sen koommin meistä kilpailijoista. Meillä on jonkunnäköiset karkelotkin kisojen jälkeen juopoteltiin porukaa, mutta mun mielestä se ei tuu sinnekin. Joo. Ja tässähän oli kysytty jälkikäteen, ennen, että muuttaisinko mä Sipoosen, jos mä saisin sitä työpaikan tai pääkaupunkiseudun. Mulla oli vähän hankalaa, kun mulla oli Sallit pikkunassikka, siskos oli syntynyt vähän aikaa takaperin ja näin, niin ei ollut mikään helppo vastata siihen, mutta taisin vastata ennen muuta. Heillä on ollut erilainen päivä tänään ja käydään asiaa suoraan. Minkälainen päivä, Pietro? Oikein hyvä, asiallinen päivä. Pidettiin tiukat työhaastattelut ja ihan ok. Antti. Mielenkiintoinen työhaastattelu, että oli aika hyviä tiukkoja kysymyksiä kaverit heitti, että ihan hyvä päivä. Heidi. Kyllä sieltä tuli kovia kysymyksiä toinen toisensa jälkeen, mutta aika antoisaa. En olisi ajatellut, että puututaan ehkä semmoisiin asioihin, kuten sitä, että mä sanoin, että voisin palkata tästä porukasta niin kuin osan. Niin, sitten siitä, että palkkaat ystävästi, että sä ymmärrät, että täältä löytyy täältä Suomesta parempiakin. No eikä hän nyt kysynyt niitä kysymyksiä varsittääkseen, sun esimerkiksi Miinaa. No siis, voi olla näin. Koska te olette nyt, te tunnette toisianne ja tiedätte toisianne, niin kenet sä Jetro tiputtetaan sitten tänään pois, jos sun pitäisi kaksi tiputtaa? Minna ja Heidi. Antti. Minna ja Heidi. Niin sano meidät varmaan. Okei, Antti ja Jetro. Antti ja Jetro. Onko tää nyt pojat vastaa tytöt? On. Minna, jos me lähdetään susta, niin mä uskon niin kuin se Toyotan päällikkö sanoi, että sä oot tosi hyvä myyjä. Mutta se sanoi myöskin, että sun ei kauan tarvinnut olla siinä, niin sä aloit opettaa sitä, miten sen bisneksit pitää hoitaa.
Ja mä uskon, että se on se ongelma, mikä mulla on ollut sun kanssa. Niin kun, ja koko ajan on sanottu, että sä itse yrität selittää mulle, että sä tuut kyllä toimeen näiden ihmisten kanssa. Mutta mä uskon, että nämä ihmiset ne on ärsyyntynyt suhun siksi, että sä oot aika hyvä neuvomaan ja sulla on semmoinen ihmeellinen, niin kuin eilen kun meillä oli tämä juttutuokio, niin sä et ottanut Anttia huomioon sekuntiikaan siinä. Sä puhuit taukoamatta, Antti ei sano edes puheenvuoroa, jos mä en olisi sanonut, että Antti, nyt se on sun vuoro. Niin mä uskon, että tää on syy, miksi mä nyt tiputan sut. Eli sä saat potkut. Sä oot hyvä myöjä, mutta mä en usko, että sä tulet toimeen. Sä voit poistua. Kiitos. Oli äkkiä ja nyt toki jännä. Teit jää nyt kolme jäljelle tässä. Mitä se sanoo? Ja meidän pitää nyt päättää tässä vielä, että yksi lähtee tästä. Tää on tietysti vaikea tilanne tää. Mun mielestä tää oli niinku selvä tapaus tässä kohtaa. Mut tää nyt teistä kolmesta, te ootte tasaväkisiä. Finaalissa ei voi olla kuin kaksi ihmistä. Ja jos mua joku ärsyttäisi teistä joku nyt, niin mähän panisin teidän pihalle tästä heti. Mutta sekin on huono puoli, että kukaan ei oikeastaan ärsytä. Toi Jetro nyt vähän ärsyttää, mutta se nyt on ärsyttänyt koko ajan. Että se ei nyt niin kauhean vaara, että mä oon tottunut siihen pikkuärsytykseen jo. Mua vähän epäilyttää se, että mikä sulla on Jetro syynä, että sä olisit tiputtanut nämä naiset pois? No mä olen tietysti eniten nyt Antin kanssa tässä ollut ja eniten tehtäviä ratkonut ja mun mielestä Antti on hoitanut hommat paremmin kuin Heidi tai Minna. Ei mulla oikeastaan mitään. Mutta johtuuko se siitä, että olette kattonut lätkää yhdessä ja pelannut uhkapeliä yhdessä tuo kasinolla ja niin siksi siitä on tullut sun kaveri ja kaveriin sä et halua tiputtaa? Ei missään tapauksessa. Tällä ei ole kaveruuden mitään tekemistä tällä. Kaksi piti laittaa ja mielestäni mä ajattelin, että Antti on ainakin mun silmissä vetänyt ihan hyvin. Niin kuin olikin. Antti, miksi sä oot tiputtamassa näitä naisia? No, mä oon samaa mieltä, että Minna oli ehdottomasti se selvempi, koska hän on aika sellainen niin kuin liian tunnepitoinen ihminen ja se väli kuohuu yli. Ja Heidi sen takia vaan ja ainoastaan, että mun mielestä tässä työtehtävässä hän ei olisi omimmillaan. Hän ei ole niin hyvä myyjä kuitenkaan, että hän on enemmän sellaista muotialan osaamista. Sillä alalla hän mä uskon, että hän on aivan huippu ja tulee olemaan varmaan sitä jatkossakin, mutta en mä pois sulle tietenkään hänen puolestaan erilaisia uravaihtoehtoja. Mutta tämä on mun näkemys asiasta. Heidi, mitä sä oot mieltä? No mun mielestä Jetro on koko ajan vähän ehkä aliarvioinut sitä, mitä mä oon. Ja se, minkä takia mä nimesin nämä kyseiset herrat, niin on se, että he tekee työtään vähän itsekeskeisesti. Et molemmat alkaa tekemään sitä oikeastaan konsultoimatta kenenkään muun kanssa. Mä en näe, että he on varsinaisesti tämmöisiä johtajatyyppejä, vaan molemmat on todella hyviä myyjiä, mutta kun tässä nyt kuitenkin etsitään myyntijohtajaa, niin... Tässähän kävi sit niin, että kyllä se yksin sai siellä vääntää niitä asuntokauppia. Mitä sä sanot siitä, että kun Eila Kaisla sanoo, että nämä on johtajatyyppejä ja sä et ole johtajatyyppi? He on tuntenut mut ehkä 10 minuuttia. Tietysti he on ammattilaisia siinä, että he tekee tämän jutun, mutta mä luotan siihen, että te teette kuitenkin loppupeleissä tämän päätöksen. Te tunnette mut paljon paremmin. Ei tarvitse teitä tulla. No, sinä sitten, teitä. Ai jaa, tekin olette mukana. Joo, totta kai. Teitä on 3. Me muutama jakso. Joo. Se oli vitsi. Tämä on vaikea tilanne. Mä oon sanonut monta kertaa tästä kilpailun aikana, että mä teen päätöksen pelkästään siitä, mistä musta tuntuu, että ketkä on ne ihmiset, jotka pystyy parhaiten mun mielestä hoitamaan tätä tehtävää. Mutta mun mielestä tämä projekti vaatii uutta ja tämä vaatii uutta näkemystä ja mä haluan, että tämä tehdään eri lailla kuin on tehty aikaisemmin mikään projekti. Ja mä en halua tähän sitä vanhaa näkemystä kiinteistövälityksestä. Siksi Jetro, sä saat potkut. Siinä tuli meikäläiselle noutaja. Antti, Heidi, onneksi olkoon. Te olette päässyt finaaliin. Kiitos. Kiitos. Kylmät väreet. Kiitos luottamuksesta. Tässä kävi niin, että esimerkiksi mä en joutunut lähteä mihinkään himaan, että me jätin tuohon venttailemaan. Siellä pienet lämpimät hallit. Mä luulen, että mä en ole ikinä kokenut mitään tällaista vastaavaa. Siis tällaista näin täydellistä onnistumisen tunnetta, mikä nyt on. Ja nyt mä oon tästä tilanteesta, meitä on enää 2 kilpailemassa tästä paikasta ja mä oon niin voittaja jo tällä hetkellä. Nyt vaihdettiin muuten hotelli, me oltiin joutu siihen plus, niin nyt me mentiin Marina Seasideen. Joo. Ette vieläkään päässyt vapaaksi. Vieläkään ei päästy vapaaksi, eikä vieläkään, vaikka mekin pudottiin, ei saanut kännykkää ja muuta käyttöä. Joo.
Täällä on. Niin, nyt näytetään sitten koko porukkaa. Ketä kaikkea tässä on käynyt? Fyyden tiilien puolesta. Oi, oi, oi. Se vielä jatkuu tosta. Jallis haluaa nähdä meidät sviitissä nyt. Eli nyt, kenkään jalkaa ja otatko siinä. Pidät sä vähän ovea auki, niin sait sä mitään muuta tietoa? Ei mitään muuta. No, tästä täytyy olla taas valmiina, kun lukkari soittaa kaikkea. Tuntuis, ettei ole nähnyt valoa vuoteen. Joo. Joo, moilla me olemme tänne päässyt. Joo. Sillä on joku pieni kesätukka. Me oltiin tosiaan pelattu jo Antin kanssa paljon uhkapelejä tuo kasinolla. Hienolle finalisteille ja hyvälle pelille. Finalisteille. Antin ja Heidille. Hyvä. Joo, toi Heidi varmaan helpoa vastus kuitenkaan tässä on. Että joo, sitä on turha luulla. Me päästään sut helpolla. Mä jo kysyin tossa ulkona, että miten olisi, jos kerrankin tahdonvoima voisi vähän jonkun sääntörikkomuksen tehdä. Varmasti se, mitä Jallis sanoi, että Antti on kehittynyt tässä matkan varrella, niin se pitää kyllä todella totta. Se tuli ihan semmoisena pojankolttiaisena, jolla oli niin paljon sitä energiaa, että se, niin kuin, se pursus vaan siitä. Se ei pystynyt hallitsemaan sitä millään tavalla. Kiitos, hei. Joo, Jarnon skenaario oli aika lähellä, taisi osua suoraan. Eli 3 kilpailijaa me valitaan vuorotelle Heidin kanssa. Tässä nyt, heti. Näin, kuulemaan nyt lähdetään valitsemaan 3, wow. 3 ketkä sitten meidän kanssa jatkaa, eli meitä 8 kaiken kaikkiaan. Saanko mä aloittaa? Joo, eli nyt kerätään te finaalistit, kerää tiimi ympärille. Joo. Tämä on yksi mun mielestä nyt tärkeimpiä päätöksiä, mitä itse voi finalistina tehdä. Niin Tuolla oli hankalaa, kun kaikki oli haukuttuja, niin ottaa siinä nyt semmoista. Mä halusin, Minna, jutella sun kanssa vähän aikaa. Ota lasi mukaan, tässä voi mennä viinaa ja tupakkaa ennen kuin tää asia on käyty läpi. Ja me voitaisiin Etru mennä sunkaan röökille, jos sopii sulle, niin käydään hetki. Sä oot mun ykkösvalinta. Okei. Okay. Sä oot ihan varma, niin kuin, että sut mä haluun. Mutta Irina Katariina, ei. Ei kumpaakaan. Jarno? No, jos halutaan hidaste, niin joo, sitten. Ei. Se on ihan selkeä, kun Heidi otti ton Minnan, että Minnahan sieltä eka lähtee, niin kuin me on nyt koko ajan nähty. Minna ja Markus, mä oon melkein varma siitä. Mä oon melkein varma siitä. Se kuka on se kolmas veto, mä en osaa sanoa. Pikku Heidi. Se on luultavaa, joo. Se on veikkaus. Mulla on enemmän mahdollisuuksia kuin sillä. Kyllä. Minna sulkee jo pelkästään niin monta pois. No se sulkee kaikki paitsi Heidin pois. Niin, ja Markus. Niin, Markus on ainoa, joo. Joo. Markushalli tippui ihan ensimmäisenä, jos muistat. Joo. Kaisa? Mahdollisesti, mutta sitten... Mä oon aistinut, että sulla ja Kaisalla ei välttämättä ole parhaat mahdolliset välit, niin onko se liian riski? Ei, siis en mä elä ajattele mua nyt. Ajattelen. Mun on pakko ajatella nyt niin, ei, kyllä, että mä tiimillä on niinku paras mahdollinen, tietsä, semmonen henki. Jos se lähtee sitä pikku Heidiä tavoittelemaan, se on sellainen ohiveto, koska niillehän ei jäisi ketään muuta. Että se siinä mielessä kiinnostaa, kun ne on pakko valita Markus sen takia, koska sillat on poltettu moneen suuntaan. Ja pikku joo. Heidi oli ehkä ainoa neutraalimpi. Meillä on muutama, ketä me haluttais vähän jututtaa vielä pikkasen lisää. Ja ensimmäisenä me haluttais jututtaa Jarnoa. Jarno. Minkä tyyppinen itse sulla on motivaatio, että just lähtee sitä finaalitehtävää tekemään tahdonvoiman porukkaa vasta? Totta kai arvoksi kunniaa. Mä sentään pääsin kotiin ja pääsen virkeänä tästä näin. Sä tiedät se itsekin, että se on 110 sun takana. Joo. Mimmonen sun mielestä tää joukko pitäisi olla? Jos nyt kuvitellaan, että me kolme oltaisiin, niin kuka olisi neljäs? Se on, kun Heidi ei saa valita. Tosi hankala. Mun ensimmäinen valintani on varmaan järkyttävän iso yllätys kaikille, Minna. Ai. Nyt putoo iso pommi sitten vastavuoroisesti täältä niin sanotusti. Kyllä se ensimmäinen valinta on tällä kertaa Jetro. Ai että, mä olin tyytyväinen ja mä päätin tuossa kohtaa, että 160% mennään Antin taakse. Arvot kunniaan. Joo. Mä haluan antaa mahdollisuuden yhdelle, joka ei ole mun mielestäni päässyt näyttämään vielä kaikkea.
Markus. Joo, mä arvasin se silloin, että Markus otettiin mukaan. Hyviä kandidaatteja paljon vielä jäljellä, mutta tähän kohtaan mä valitsen Jari Meren. Kiitos. Jari Meri. Se oli kiva ukko. Tosi, todella kiva ukko. Viimeinen tahdonvoiman jäsen. Mä haluan antaa sen sellaiselle, jonka mä koen, että on lojaali mua kohtaan. Ja mä pyydän mun joukkueeseen Pikku Heidi. Okei, Pikku Heidi sieltä tuli. Ja Heidi nyt tietysti hän on kauhean kiltti, tai on. Viimeisen valinnan aika ja tossa on hyviä vaihtoehtoja, mutta mä näen itse, että me tarvitaan kuitenkin tähän kohtaan naisellista näkemystä, joten mä valitsen Kaisan. Joo. Kaisa pääsi vielä kerran julkisuuden valokeilla. Joo. Hyvät valinnat, hyvät ihmiset. Sellaiset ihmiset, että tekee kaikkeensa, että Antti nyt voittaisi. Ja mitä tulee tuohon Heidin joukkueeseen, niin ne nyt oli maailman ilmeisemmät valinnat. Siinä on itse asiassa ne neljä ihmistä, ketkä edes tulee toimeen sen orkesterin kanssa. Herra Halki, mä lähetän teille postia. Kiitoksia. Hei. Hei. Ohessa on materiaalia kahdesta eri hyväntekeväisyysjärjestöstä. Plan, Suomi-säätiö ja Suomen mielenterveysseura. Niin se olikin, että tämmöistä pientä hyväntekeväisyyskulmaa lähdettiin vääntämään. Meillä on puoli tuntia aikaa tutustua näihin materiaaleihin joukkueiden kesken. Tämän jälkeen projektijohtajat neuvottelevat kumman hyväntekeväisyysjärjestön kanssa. Joukkueet tulevat tekemään yhteistyötä finaalitehtävässä. Samaa järjestöä ei voi valita. Jos joukkueet eivät pääse yhteisymmärrykseen hyväntekeväisyysjärjestön valinnassa, tullaan rangaistukseksi kummastakin joukkueesta vaihtamaan yksi henkilö toiseen joukkueeseen. Tämän jälkeen Jallis päättää, kumman hyväntekeväisyysjärjestön joukkueet saavat yhteistyökumppanikseen. Oho. Aika kova sanktio tavallaan. Me ei lähdetä ottamaan ollenkaan sitä riskiä niin kuin alkuunkaan, että joku meidän tiimistä niin kuin vaihdettaisiin toiseen. Aivan, koska mä näen, että tässä on mun dream team ja mä en halua vaihtaa mitään. Että te olette nyt tässä. Tämähän on nyt hirveän paljon pinnalla ollut tämä mielenterveystyö ylipäätänsä, nämä nuorten mielenterveysongelmat. Niin, se on tosi tärkeä asia kyllä. Joo, niin edelleen. Kaikkien näiden vuosien jälkeen niin tuntuu, että jengi on vielä enempi sekaisin. Tämä on niin kuin haastavampi. Joo. Ja jollain tavalla mun mielestä mielenkiintoisempi. Meinaanko, että lähdetään tästä sitten? Katsotaanko, että mitä ne sanoo? Mä ajattelin, että heitetäänkö niin, että lähdetään tosta. Koska mä luulen, että he on valinnut mä ton. Melkein vannosin, että he on valinnut ton. Ja sitten sanotaan, mä sanon, että vähän, niin että fine, pistäkää vähän. Sitten jos ne sanoo, että ne onkin valinnut ton, niin eihän tää ole niinku missään edes huono vaikka. Fine, sitten mä otan, niin just. Niin, nää on kans vaikea tämmöset, kun ne on niin erityyppisiä hyväntekeväisyysjärjestöjä, mikä ne olisi nyt pitäisi ottaa ne. Let me say. Sä saat tällä kertaa sanoa ensimmäisenä. Mä sanoin viimeksi, koska sä saat kunnian sanoa ensimmäisenä. Mä sanoin viimeksi ensin, sun vuoro. Antti on kerran ja nuinu Heidi Marako, eiköhän se tuu toisen kerrankin sieltä voittajana tiski. Ei se, millä tavalla se on nuinu Heidi Marako, kyllä Heidi on parempi neuvottelija Antti ja mut Heidi. Mut se hävisi Antti viimeksi, se oli kiistaton tosiasia. Sitten jos mennään tähän isojohtajaan Minnaan, niin hän on haukkunut kaikki kilpailijat tämän järjestelmällisesti ihan alusta alkaen. Ja kyllä niin kuin, tässä mennään oikeasti jo kunnianloukkauksen rajamailla, että kuinka kauan niin kuin kukaan voi tuommoista sietää. Pojilla se on niin helppoa, kun painaa päin pleksiä, mutta tytöllä se ei mene ihan niin. Mut törkeetä perkele. Mä voin ottaa plaanin ja ehdotan se, että jos sä tonnin maksat, niin me mennään plaanilla. No siis sehän on ihan selvää, että mä en rupea sulle rahaa antaa. Ihan samalla tavalla mä voin sanoa sulle, että anna 500, niin sä saat. En mä ole valmis maksaa mitään. Sua sattuu enemmän se joukkueiden siirto. Mulla oli hyvä kiristyskeinona se, koska siellä olisi jo muuten tullut tätä joukkueiden sekoitusta. Niin ainoa mulle ongelmallisempi tilanne olisi ollut, että Minna olisi heitetty mulle. Haluatko siirtää jotain joukkueen jäseniä? Mä luulen, että mä oon niin hyvä ihminen. Mm-hmm. Mä lähden tuohon meidän ensimmäiseen vaihtoehtoon sitten ja me otetaan toi plan ilman sen suurempia tappeluita. Hän nyt sai sen näyttämään niin kuin marttyyriteolta tyypillisesti, mutta totuuden nimessä niin he olisi saanut sinne todellisen mustalampaan joukkueeseen, mitä mä en usko, että mulla olisi samalla tavalla käynyt. Joo, se on todellinen mustalammas.
Siinä nyt on finaalijoukkue, tai finaalistien joukkue. Vähän hyvä tekee, siis ai mä oon lähettänyt oikein harmaata pintaa. Huomenta. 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 Mites Männöä? Kuulin äsken pienen uutisen radiosta ja me halutaan onnitella teitä kahta oikein lämpimästi kihlauksen johdosta. Aha, onnittelut. Tuliko se radiosta? No vanha juttu. Teidän tehtävä on järjestää risteily laivoilla, jotka tulee tuolta. Niihin mahtuu noin 150 henkeä ja teidän tulee promota näitä hyväntekeväisyysjärjestöjä, jotka te olette valinnut, hankkii niille uusia asiakkaita ja kirkastaa niiden ilmettä. Siis teillä on käytössä 2500 euroa. Hemmetin vaikea tehtävä, ihan perkeleen vaikea. Ja tänne risteilylle voitte kutsua ihmisiä ja järjestää niille ohjelmaa ja tehdä siitä niin hyvä risteily kuin mahdollista. Helena lukee nyt säännöt. Risteilyn tarkoituksena on promota valitsemaanne hyväntekeväisyysjärjestöä ja hankkia järjestölle uusia lahjoittajia sekä tehdä tunnetummaksi sen toimintaa. Tässä on tietenkin tämmöisessä hyväntekeväisyydessä tehtäessä, kun kumpikaan ei ole parempi. Niin. Tässä on se hyvä puoli, että tässä tavallaan se tuomarointi jää niin kuin jallikselle, kun ei kumpikaan ei ole toista huonompi. Tällä tehtävällä ei ole absoluuttista semmoista mittaria, millä se voittaja määritellään, vaan mä päätän sen voittajan. Mä voitan tämän kilpailun. Sanotaan, että mä tuun olemaan niin kuin ihan varmasti se kullanarvoinen työntekijä, jota ei haluta päästää pois siitä yrityksestä. Mähän olen todella hyvä myymään. Oli toi hurjina, että on se. Miksi noit sanot? Vesibussi. Joo. Joo. Se on niin kuin vesibussi. Jos mä saan nyt sen huippuonnistumisen, niin mä voitan. Eli mun on vaan nyt pidettävä se fokus tietenkin sit siinä finaalitehtävässä koko ajan näpeissä. Kyllä mä uskon, että musta siiporana seuraava myyntijohtaja tulee. Näin on, molemmat lähtee luottavaisina. Niin kuin vaan niin vähän aikaa ja ihmiset on aika kiireisiä ja miten sä saat ne ihmiset näin nopealla aikataululla mukaan tuommoiselle risteilylle, kun yleensä ihmisiä kutsutaan niin kuin, ja sitten se koko teema ja koko juttu pitää vielä kehittää siihen, niin kyllä tuossa on niin kuin paljon työtä. No, niin jo. Todella. Huhhuh, enää yksi jakso jäljellä. Final countdown. Final countdown. Final countdown. Mä suljen. Suljen.